Mä otan nyt tämmöisen tapausesimerkin, joka on nyt koulujen valtaus sen suhteen, että miten se saadaan alkuun. Ja nämä on semmoisia asioita, että jos joku ei ole ollut politiikassa mukana, niin sitten voi olla vähän hankala hahmottaa, että hetkinen, mitäs, mikä, mikä tämä juttu on? Mitä, mitä tehdään? Mikä juttu? Ja tässä mielessä, jos mun yksi semmoinen hyvä yhteiskunnallinen tavoite, minkä pitäisi tapahtua, olisi politiikan arkipäiväistyminen, niin se vaatii tiettyjä periaatteita. Ja yksi niistä periaatteista on se, että meillä ei henkilöityisi politiikka, vaan se on semmoista, että kaikki tekee sitä. Ja siinä ei ole mitään yksittäisiä johtajia, eikä siinä ole mitään yksittäisiä hyvällisiä suuria ihmisiä tai muuta vastaavaa. Se, mitä voi olla, niin on siis tietenkin se, että ihmiset, joilla on enemmän kokemusta, jakaa sitä kokemusta. Mutta siinäkin on riskinsä. Ja mä yritän esimerkiksi tiedostaa tämän, että, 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 että sitten niin kuin ei viestä kaikkea tilaa sille. Näin, näin, näin ja näin. Nämä on sitten vaan enemmänkin ehdotuksia, mutta sitten siinä on myös sekin pointti, että mm, ei, ei, niin kuin ihmisten ei tarvitse toistaa niitä virheitä, mitä on jo tehty. Ei tarvitse niin kuin keksiä uudestaan pyörää. Et jotkut tietyt kokoustekniikat tai muut on aika selkeästi jo määritelty, niin sit niihin jotain isoja muutoksia, niin se voi mennä vähän sekoiluksi tässä. Mutta jos me nyt otetaan opiskelijavaltaus esimerkiksi, niin tietenkin siellä on tiettyjä semmoisia periaatteita, mitkä pitää ensin toteutua. Ja ne voi tuottaa sitten hankaluuksia yksi on se, että minkälainen yhteisö siellä koulussa on valmiiksi. Jos, jos siellä ei oikein ole rakentunut mitään yhteisöä, siellä on vaan pelkästään tietynlaisia vaan ystäväporukoita, niin se voi aiheuttaa hankaluuksia sillä tavalla, että sitten vaan ne ystäväporukat pystyy organisoitumaan, mutta kaikki muut jää vähän ulkopuolelle. Eli se yhteisöhenki olisi hyvä olla siellä siinä mielessä. Et, ja aika koulu kyllä tätä tuottaa jo valmiiksi. Jos voi nähdä siis positiivisia puolia, että voi ajatella, että mitä hyötyy kaikista näistä yhteisjutuista, mitä kouluissa on, niin esimerkiksi tässäkin, että yhteisöjen rakentuminen on aina hyödyllistä, koska se tuottaa vahvaa pohjaa erilaisiin vastoinkäymisiin, mutta myös vaikka justiinsa tähän, että pystyy poliittisesti organisoitumaan johonkin toimintaan. No, se, mitä ei tarvitse tehdä, eli jos mennään tätä alkukohtaa, niin ei tarvi olla mikään sillä, että mulla on strategia, toimintasuunnitelma, projektisuunnitelma, että mulla on nämä kaikki asiat mietitty ihan täydellisesti, ja nyt mä järjestän tilaisuuden, seminaarin, että siellä on puhujia, ja sen jälkeen me yhdessä päätän asiat, niin mitään hirveän raskasta ei pitäisi tarvitse tehdä. se riittää, et lähestyy ihmisiä ja sanoo, että hei, voitaisiko nähdä tähän kellon aikaan tässä paikassa, jutellaan tästä aiheesta. Mitään tämän monimutkaisempaa ei tarvi olla. Sen tekee, paikalle tulee kaksi ihmistä. No sitten silleen, että okei, okay. jutellaan kahden ihmisen kanssa, että miten me saadaan paikalle lisää ihmisiä. Paikalle tulee lisää ihmisiä, lisää ihmisiä, lisää ihmisiä, jos menee. Jos ei mene, ja niin sitten jossain vaiheessa todetaan, että okei, tämä ei toimi täällä. Miksi tämä ei toimi? Analysoidaan sitä, reflektoidaan ja sen jälkeen mietitään, no voidaanko me silti tehdä jotain? Ja sitten aletaan miettiä niitä, niitä asioita. Oletetaan, että asiat menee hyvin. Ja tämmöiseen, ehkä jos puhutaan kouluvaltauksesta, niin sitähän voi skaalata isommaksi tai pienemmäksi pienimmillään ilman, että se on ihan hirveä rasite, niin mä heitä vaan hatusta, että varmaan pitää olla vähintään kahdeksan ihmistä. Että jos se pienin tavoite on vaan se, että ihmiset vaan ottaa jonkun tilan siellä haltuun, niin siinäkin on hyvä, että esimerkiksi jos ihmisiä käy vessassa, käy kaupassa, että niin kamoja vahditaan ja sitten, että ihmiset voi hoitaa tai muita asioita, että siinä on vähän semmoista vuoroilua, että ihmisiä vaihtuu, että on vähän rotaatiota siinä. Kahdeksan on edelleen aika vähän, että semmoinen, milloin kaikilla on turvallinen olo ja hyvä fiilis, niin vaatii kyllä mun mielestä, joku voi olla eri mieltä, mutta vähintään se joku 15-20 ihmistä sinne. No sitten kun 15-20 ihmistä kokoontuu tai enemmän, tietenkin mitä enemmän ihmisiä kokoontuu, se vähän vaikuttaa siihen, että miten se tapaaminen voi mennä. Mitä vähemmän on ihmisiä, sen enemmän kaikilla on puheaikaa, mutta jos alkaa olla sata ihmistä, niin se on varmaan kaikille selvää, että jos jokainen antaa puheenvuoron, niin se on hyvin hidasta. Sitten me ehitään tyyliin, ehti, ehti, käymään nimikierrokseen, ja siinä on mennyt puoli tuntia tai jotain, nimiä esittäytymiskierrokseen. Et, äh, aloitetaan sitten 50-20. 15 ja 20. Niin mikä on sitten se tarkoitus siellä? No se tarkoitus on sopii niitä yhteisiä tavoitteita ja pelisääntöjä. Et yhdessä keskustellaan siitä, että ollaanko me vain yksi päivä, ollaanko me niin pitkään kuin onnistuu. Ja sitten aletaan keskustelemaan vaikka tämmöisistä, että tämä on muuten päihteetön, jota suosittelen ehdottomasti kokemuksella päihteet ei tuo kauheasti lisää muuta kuin, että se menee vaan sekoiluksi ja sitten siellä on aika isoja riskejä, mitä siihen aina liittyy. Jos päihteet on jotakin roolissa, niin mieluiten sitten vaikka joku vikapäivä, sitäkin voi pohtia, onko se silloinkaan järkevää. Tai että niinku vikan päivän jälkeen kun kaikki lähtee pois, niin ehkä siitä voi mennä baariin, ne, jotka haluaa mennä. Et mieluiten mielu näin. Tämä on vahva suositus, mutta jokainen tekee mitä haluaa. Ja sitten miten se kokous kannattaa järjestää, niin tämä on sitten semmoinen, että vaikka ei ole anarkisti, niin anarkisteilla on aika hyviä periaatteet, millä nämä asiat menee. Ja siis näitä on kopioitu myös työelämäänkin tietyssä mielessä. Toki työelämä on aika lähtökohtaisesti aika hierarkinen, mutta koska hierarkiattomuus toimii kuitenkin loppupeleissä niin hyvin, niin sitä kopioituu kyllä ihan itsestäänkin aika monelle muuallakin puolelle, vaikka siellä ei niin mainita tai puhuta anarkismista itsessään, tai se ideologia ei ole siellä mitenkään vahvasti taustalla. Ja tämä johtuu sitten siitä, että varsinkin tämmöisesti orgaanisesti järjestöntyneet asiat, niin ihmiset voi ymmärtää, mikä ongelma siinä on, että jos siihen tulee joku yksi sellainen kirkas joht kirkasotsainen johtaja niin se aiheuttaa aika nopeasti konflikteja, ja sitten se menee pelkästään sen johtajan ehdoilla. Niin se, mitä on kuitenkin hyvä sopia, niin on jonkunnäköinen fasilitoija siihen rooliin, että tyyppi, joka jakaa puheenvuoroja, jos tarvii, jos on sen verran vähän ihmisiä, niin sitten vaan se, että hän pitää huolta, että mennään ne kaikki kohdat. Että jos keskustelu on ollut puoli tuntia siinä, että kuka, mikä on kenenkin lempi artisti, niin sitten hän on voi olla sillä, että hei, voisiko me keskustella tästä asiasta. Ja se on hyvä etukäteen sopia, koska sitten jos on joku tämmöinen rooli jollakin ihmisellä, niin ihmiset tietää, että hei me sovittiin tämä etukäteen, niin ihmiset sitoutuu paljon todennäköisemmin siihen asiaan. Tietenkin muutkin voi tehdä näitä huomioita, että ei tarvitse juuttua siihen rooliin kiinni sillä Mun tekisi kyllä mielessä sanoa, että voisiko mennä eteenpäin, mutta mä en ole fasilitoja, mä, en, mä en voi sanoa mitä, niin joo, ei tarvitse olla näin <coughs> jäykkä tässä asiassa. Äärimmäisen tärkeää, toinen rooli, huom, äärimmäisen tärkeä, älkää ohittako tätä, ongelma aina, kuka ei viittaa, kun kysyy, kuka haluaa olla sihteeri. Sitten kaikki vaan katsoo toisia sillä, öö... Se on sen takia äärimmäisen tärkeä, että kun jos on joku tunnin, kahden tunnin keskustelu, siellä on ihan helvetisti asiaa. Ihmiset muistaa asioita väärin, ihmiset ei muista kaikkea, ja sitten ne, jotka ei paikalla, niin sitten ne joutuu kysellä joltain niin kaikilta ihmisiltä, mitä, tää, mitä tässä sovittiin, mitä tässä sovittiin, mitä tässä sovittiin. Tai sitten viikon päästä jotain, kaikki oisivat, mitä, me, mitä me puhuttiin viime viikolla. <laughs> Eli ottakaa sihteeri. Tai pitäkää huolta, että joku on sihteeri. Ja sihteeri kirjaa vaan siis asioita silleen, että hän on tietenkin kaikilla omia tekniikoita, mikään tekniikka ei ole parempi kuin toinen, että se on aika yksilöllistä, minkälaisia muistiinpanoja pistää, mutta tiettyjä periaatteita pitää olla, että kaikki tehdyt päätökset, että me ollaan nyt päätetty, että me hankitaan kaiuttimet tai jotain, niin ne kaikki pitää kirjata. Kaikki työnjako pitää kirjata, kaikki deadlineit pitää kirjata. Kaikki tämmöiset avainkohdat pitää kirjata itsessään. Ja sitten kun se on valmis, niin se vaan jaetaan kaikille, jotka oli läsnä ja niille, jotka ei ollut läsnä. Ja sitten ne on hyvä myös arkistoida johonkin, et mielellään on joku tämmöinen joku drive, yksittäinen paikka, missä on. Nämä on sitten näet onko se jossain drivissa, nämä on sitten näitä kysymyksiä, että minkälaisia asioita suunnittelette, että mietitte sitten sen tietoturva-asian ja muun tällaisen, että, että sä laitat, niinku että koko nimellä tämä tyyppi ehdotti tätä, niin ei varmaan kannata. <laughs> että työn oli, että tämä tyyppi tota, tekee jotain, mikä ei välttämättä ole laillista ja niin edespäin. Voi käyttää yleistä järkeä, mutta nämä on hyvä muistuttaa, koska ihmiset ei välttämättä tajua ajatella näitä asioita. Ja Pepsi muuta kannattaa vallankumousta, jos olette katsonut niitä mainoksia, niin se on nyt sponsori. Sitten on erilaisia periaatteita, että miten niitä yhteisiä päätöksiä validoidaan tai miten ne kirjataan. Ja tässä mä suosittaisin, että olisi Konsensusperiaate, mutta tämäkin riippuu, että kuinka yleensä skaalataan. No tässä on sit poliittista vääntöä, että milloin joidenkin mielestä konsensus on rikkomaton asia, pyhä asia, mikä oli Mooseksen kivikirjoissa tai muussa, sitä ei voi ikinä koskaan muuttaa, vaikka tilanne olisi mikä. Mutta se on kyllä hyvä sellainen käytäntö olla sillä, että jos joku on ihan hyvässä hengessä mukana, niin ei ihmiset yleensä ala heittämään mitään tosi epämääräisiä asioita. Sitten niissä kokouksissa, ehdotuksissa ja muissa, että erimielisyydet käydään läpi, mutta sitten jos se menee ihan hirveäksi jankkaamiseksi, niin mun mielestä, joidenkin mielestä on todella toksista, mutta mun, silloin voi kyllä järjestää äänestyksen siitä asiasta. Nämä on vaan sitten <coughs> antaa mennä vaan, alkaa sitten niinku kuukausi keskustelemassa jostain yhdestä kohdasta, mistä ei konsensusta ja sillä, että olette täysin lamaantuneita mihinkään toimintaan, mutta et, mulla ei ole kokemusta kyllä tämmöisestä, mutta tämmöinen voi tapahtua, niin se on vaan hyvä etukäteen sopia, koska sitten se on vähän ikävää taas kerran, että jos sitä ei ole sovittu, tai jos sovittu, että meillä ei ole ikinä äänestystä, niin sitten sillä, no nyt meillä pitäisi olla äänestys, niin sitten se on vähän, aika hankala siirtyä siihen, niin pitää sen mielessä. Että se, tapaamisen alku pitää olla vähän tämmöistä metakeskustelua. Mutta taas kertaa riippuu siitä, että jos se tapaaminen on sellainen, että sinne tulee tosi vähän ihmisiä, eikä oikein järkevää tehdä näitä pelisääntöjä, kun sinne tulee niin vähän ihmisiä. Eli jos sun tavoite on saada vaikka 50 ihmistä ja siellä tapaa kaksi ihmistä, niin on vähän huono tehdä ne kaikki niin kuin lukita ne päätökset 50 ihmistä varten. Että tässä pitää vähän sitten käyttää pohdintaa, että miten tämän asian tekee. Eli, eli tämä metakeskustelu kaikesta, että miten tehdään, miten toimitaan, milloin tavataan ja näin edespäin. No sitten voidaan siirtyä siihen oikeaan keskusteluun. Ja se on sitten kaikkea näitä, että mitä me tehdään. tehdään tehdäänkö me tätä, ollaanko me tällä tavalla ja niin edespäin. Mä sanoisin, että ihan silleen priorisoinnin kannalta on varmaan järkevintä puhua vaikka vaan siitä ekasta päivästä. Et jos vaikka tavoitteena on olla tästä ikuisuuteen, vaikka vallata se koulu, niin kannattaa puhua siitä ekasta päivästä ja olla lukitsematta hirveän paljon, koska sitten se antaa aika paljon realiteetteja se eka päivä. Saatetaan huomata, että mikä näistä ei toimi, meidän pitää muuttaa kaikkea ja niin edespäin. Niin yrittää miettiä sitä aikataulua, milloin saavutaan, mitä todennäköisesti pitää tuoda, kaikkia tämmöisiä todella niin konkreettisia asioita. Ja, läpi. ja sitten kun on, niistä on päätetty, niin sitten sen jälkeen vaan päättää, että milloin on seuraava tapaaminen yhdessä. Tai sitten vaan niin kun, ei tarvi välttämättä semmoista. Kaikki on selvää ja sitten vaan tavataan siellä. Ja sitten toki riippuu nyt vähän tilanteesta, mutta näissä on hyvä myös yrittää päättää se, että miten viestitään, missä viestitään, minkälainen materiaalipankkia ja kaikkea tämmöistä muuta vastaavaa. Tämä on sitten vaan lähinnä just sitä varten, että jos tämmöistä ei ole ollut ja tämä tapaaminen on vaikka organisoitunut ihan sillä, että porukat on tunnin jälkeen kokoontunut keskenään, niin on hyvä sopia, että on joku yhteinen viestintäpaikka. Ne viestinnät voi olla siis semmoisia, että on joku nopea viestinnän paikka ja sitten on joku hitaama viestinnän paikka, riippuu niistä omista tarpeista. Nopea viestinnän paikka on joku semmoinen, että kaikki laittaa vaan sinne viesteitä, että hei joo, nähdään täällä ja tehdään tällaista. Ja hitaama viesti on sitten semmoinen, että se ei täyty miljoonasta meemistä tai muusta. Että on hyvä, että on sit sillään, että tärkeät asiat ei hukkui hirveäseen määrään tekstiä tai sitten vähintään niin, että on, ne on kirjattu jonnekin ylös tyylisesti, että ne, joku poimii niitä asioita. Eli sanotaan vaikka, että jossain yleisessä keskustelussa joku heittää tosi hyviä ideoita, niin ne otetaan talteen jonnekin, eikä sillä tavalla, että siellä on 300 000 viestiä, joku olisi, että jossain oli niitä ideoita joltain tyypiltä. Tietenkin nyt näin niin kuin digitaalisen, digitaalisena aikana niin Control F ja muut toiminnot kyllä auttaa, että sit kyllä nykyään ehkä pystyy sillä tavalla löytämään viestejä vähän helpommin kuin jostain tekstiviestiketjuista <coughs> tai muusta. Täällä, täällä se erittää tekstiviesteistä, en mä kyllä semmoista aikaan tai öö. Ja tämä on tässä. Et sitten on hirveän paljon kaikennäköisiä muita asioita, mitä tähän liittyy. Niihin voi tutustua. Öö, tietoa on hyvä kerätä. Et jos miettii, että mistä tietoa voi kerätä, niin tietoa voi kerätä siitä, mikä se toimintaympäristö on. Eli vähän semmoinen, että mitä, mitä vaikka, Jos me katsotaan tapausesimerkkiä, niin, sit, niin koulun valtaamista, niin sitten, että mikä tilanne muualla on, missä mennään tämän osalta näin yleisesti, onko tapahtunut jotain muutoksia. Hallitus on tietenkin sanonut, että joo, hei, olette nyt tuohon totta kai me muutetaan asioita ja, ja, ja tällaista. Et. Ja sitten se, että miten koulu on aiemmin suhtautunut, miten koulu nyt suhtautuu, mihin kannattaa varautua, kaikkea tämmöistä tiedon keräämistä. Mutta sitten voi myös miettiä jotain koulutuksia, että jos, on niin kuin, jos jos keskustelussa huomataan, että ihmisille että tämä on kaikille tosi uutta, niin voi miettiä, että olisiko joku, joka voisi tulla selittämään niistä asioista. Ja muutenkin on ihan hyvä kontaktoida jotain tyyppejä, jotka on vaikka ollut valtauksessa tai jossain muualla valtauksessa, koska sitten se tekee myös sitä ö, tota, verkostoitumista. Ja se verkostoituminen on tosi hyvä asia, koska sitten se muodostaa niitä viestintäväyliä. Eli sitten jos on valmiit viestintäväyliä, niin sitten jos tulee joku ongelmatilanne, niin sitten voi nopeasti laittaa viestiä ja sitten sieltä tulee apua sieltä kaikkialta muualta, jos ei saa onnistu sieltä omilta käsin. Ja sitten voidaan myös niin kuin pitää näitä vähän niin kuin metaoppitunteja, eli nämä asiat, mistä mä puhuin, niin on monia muitakin asioita, mitä voi opettaa ihmisillä. Että voi opettaa jollekin, että voi opettaa kaikille. Mä sanoisin, että tämä ja fasilitoijan rooli, niin olisi hyvä, että se vaihtelisi, koska jos fasilitoijan rooli on pysyvä, niin se alkaa olla enemmänkin johtajan rooli siinä tilanteessa. Niin on hyvä ehkä, että, että jos on toki voi olla niin, että jollakin ei ole semmoisia fasilitointitaitoja. Se on kyllä ihan itsessään taito, mutta se ei ole mikään semmoinen, mihin pitäisi olla joku erillinen ammatti tai muuta. Joidenkin mielestä jo, mä sanon vaan, että mun mielestä ei. Että olisi hyvä pitää huolta, että olisi vaikka sitten vaikka joku kolmen fasilitoijan rotaatio tai joku muu vastaava, että se aina välillä vaihtelisi. Se on sen hyvä puoli myös siis siinä, sit siinäkin, että kaikki on erilaisia fasilitoijia, ja niillä on omat vahvuudet ja heikkoudet, niin se myös tuo ihan oikeasti semmoista tarvittua vaihteluakin niihin keskusteluihin. Ja sitten myös tämäkin, että kuinka fasilitoiva fasilitoija on, niin äh, ei pitäisi olla mitenkään hirveän semmoinen, että hei, sä et saa puhua tuosta hiljaa, nyt puhutaan tästä. Tällainenkin tilanne voi tulla. Tämän takia on vähän vaikeaa antaa nyrkkisääntöä. Voi oikeasti olla silleen, että joku vaikka häiriköi sieltä tai jotain muuta vastaavaa, niin voi olla, että sit pitää, niin kun... mutta senkin pitäisi tapahtua vähän silleen, että sanoo muilla, että hei, nyt mä tuon ne esille, että tämä ei toimi, koska tämä tyyppi vaan ulisee täällä. Toki miettikää nyt itse, miten kommunikoitte nämä asiat silleen mahdollisimman, ei provosoivasti, mahdollisimman rakentavasti. Ja tämä sen takia, että jos joku häiriköi, ja silloin joku syy häiriköinä, niin se vaan heittää bensaa liekkeihin. Eli tämä menee ehkä vähän nyt taas siihen, että jos sä haluat kontrolloida tilannetta, niin teen näin äh, niin paremmin. Jos sä haluat kontrolloida huonommin, niin teen näin tähän tietenkin taas lisäkaviaatti, että näin yleisellä filosofisella tasolla elämään, niin me ei voida kontrolloida asioita. Me voidaan vaan toimia ja sitten toivoa, että se tuottaa muutosta. Mutta meidän on mahdoton olla tässä maailmassa jumalia, me ei voida tehdä. Aina mitä me voidaan päättää on vaan, että me tehdään jotain, mutta me ei voida muovata todellisuutta. Tämä on tämmöinen niin omaan psykologiaan liittyvä asia, koska jos sä elät siinä uskossa, että sä voit kontrolloida todellisuutta ja huomaat, että se ei kontrolloida, se alkaa ahdistaa, sit sä alat niinku itse tota, kokemaan hirveästi painetta, alkaa ahdistaa ja sä alat todennäköisesti itse häiriköimään siellä. Et, tutkikaa itseäni tämän suhteen. Ja sitten jaksamisen pohtiminen on tärkeää myös miettiä, mutta tämä nyt menee sitten siihen, että miksi mun mielestä anarkistinen järjestäytyminen on hyvää tässä, tässä, asiassa, Et ei ole näitä kirkasotsaisia johtajia just sen takia, että ne loppuun palaa, ja kun ne loppuun palaa, niin ihmisen psykologia toimii niin, että stressi alkaa kaventumaan, tai kaventamaan näkökenttää, ihan myös kirjaimellisesti, ja sitten sieltä tulee semmoisia todella Huudettuja päätöksiä, jotka on mahdollisimman yksinkertaisia vastauksia. Tilanne ei nimenomaan välttämättä vaadi yksinkertaisia vastauksia. Ja sitten tässä pitäisi pitää mielessä se, että toki on tilanteita, missä joutuu käyttää paljon enemmän energiaa. Ja itse asiassa nyt tässä vaiheessa voi laittaa videon pois ne, jotka on niin sille, että mä haluaisin tietää nämä perusasiat. Niin nyt tulee vaan tämmöistä laajentavista asensilloilla, että sanon sen tässä vaiheessa. Niin. On tilanteet, jotka että pitää tehdä paljon ylimääräistä, mutta tota, just näitä ongelmia syntyy siitä, että ei ole ehkä semmoista solidaarisuutta, tai sitten on vähän niin kuin omaksuttu meidän kulttuurista, niin valtavirtaista kulttuurista tiettyjä toimintaperiaatteita, että on nämä yksittäiset hy hyveelliset, pyhät ihmiset, jotka hoitaa ja muut vaan kattoo vierestä, niin tästä on hyvä keskustella ja pitää ihmiset tietoisena. Eli työn jako, niin totta kai sitten, että jos jollakin on joku vastuualue, niin se on omalla tavallaan johtaja siellä, mutta ei mikään diktaattori. Eli jonkun veton vastuuna on vaikka hoitaa elintarvikkeita paikalle, tehdä kauppareissuja tai jotain. hän kyllä ensisijaisesti päättää, miten hän tekee niitä kauppareissuja. Mutta sitten jos joku on sillä että Uh, meistä kukaan ei halua syödä näitä asioita, niin tänne. Ei se voi olla että no, tämä on mun vastuulla, haastakaa vittu. Et, to, taas kerran totta kai, käyttäkää yleistä järkeä, niin totta kai sitten on jotain tilanteita, missä se ryhmä voi esittää ihan hyvän argumentin, että ei näin. <laughs> mutta sitten jos on jotain semmoista, että et joku on silleen, että mä haluan, että sä menet tota, mieluummin S-markettiin kuin Lidliin. Ja se on vaan silleen, okei, okay, mutta miksi? No kun mä en tykkää näistä yhdistä asioista. Ja sitten se sillä, okei, mutta se on viisi kilometriä kauempana. Ja sitten muut käy että mitä ihmettä. Öh, niin sitten, se, sitten siinä voi varmaan olla sitä, se, joka tekee sitä, niin vähän enemmän painoarvoa sitten hänen sanomisilla, mutta ei loputtomiin asti. Eitä voi ymmärtää sillä, että jos jollakin on vetuvastuu, niin hänellä on enemmän painoarvoa sitten siinä, että miten se tehdään. Koska hän tekee sitä, hän on ottanut sen vastuun, niin siinä on kaksi asiaa. Yksi on se, että hän Todennäköisesti varmaan tietää enemmän. Ja sitten toinen on se, että se on kyllä se meriitti, mikä tulee sinne, että sä otat sen vastuun. Koska se alkaa olla ihan perse, että jos kaikki mikromanageroi toisiaan, se niinku ensinnäkin tekee sit tosi konfliktiherkän siitä koko tilanteesta, ja sitten toiseksi se tekee sen, että se on aika. Se on aika sabotoivaa, se on silleen, että kaikki on koko ajan kapuloit rattais, kaikki koko ajan kyseenalaista, ja pitää aina käydä keskustelua niistä asioista. Et ne prioriteetit pitää miettiä. Jos on joku tosi tärkeä asia, joka koskettaa kaikkia, vaikka se on jonkun veto vastuulla, niin joo, tietenkin. Jos on isoja seuraamuksia, niin taas kerran joo, kyllä, tietenkin. Ja sitten tulee näitä tilanteita, missä Tämä pätee kaikkiin muihinkin aktioihin, mutta tulee niitä tilanteita, missä ihmisten osallistuminen on sellaista, että ne ei halua osallistua siihen. Tästä nyt vaikka esimerkkinä, että jos on kouluvaltaus, niin jossain vaiheessa sinne tulee poliiseja. Niin jotkut haluaa noudattaa poistumiskäskyä ja se pitää antaa heille, että he noudattaa. Et, et tota, kyllä ihan hyvin voi kritisoida sitä, että ihmiset noudattaa sitä siitä voi käydä keskustelua. Mutta ei, se ei voi päätyä siihen, että ihmisiä pakotettaisiin olemaan siellä tai se ottaisi hirveätä painetta, koska se ei vaan toimi. Ja sitten jos on muitakin tämmöisiä laittomuuksia, niin nämä on nyt vähän hankala tehdä nyrkkisääntönä. Että, se on vähän sitten semmoista, että sanotaan näin, että jos joku yksittäinen osa-alue päättää tehdä jotain laittomuuksia, niin mikäli se menee niin, että ne seuraamukset koskettaa juridisesti niitä muitakin, niin kyllä heillä on väkisin automaattisesti jotain sanottavaa siitä asiasta. He voi sanoa, että tehkää se sellaisella tavalla, että meille ei tule sakkoja tästä, koska me ei haluta. Ja sitten, että se pitää ainakin olla niillä, jotka tekevät nyt laittomuksia, jotenkin olla valmius käydä semmoista keskustelua. He voi silti sen tehdä, mutta pitää mielessä, miten he tekevät sen. Ja hyvin epätodennäköistä on, mutta tämä tietenkin riippuu, että mikä se ympäristötilanne on. Tämän takia se analyysi, mistä mä puhuin, on tärkeää tehdä. Et analysoidaan vähän sitä, että, niin kuin, että, mitä täällä voi tapahtua. Koska jos kouluvaltaukset on edennyt siihen pisteeseen, että kaikki koulut on äh, todella pinnakirjalla siitä ja alkaa automaattisesti niin kuin jollakin tavalla jo ensimmäisen päivän kohdalla niin kuin soittelee kyttiä paikalle. Niin sitten periaatteessa se, että jos se kouluvaltaus tehdään, niin kaikkien pitäisi hyväksyä se, että No sit me ollaan täällä vaikka kytät tulee paikalle, koska ei kouluvaltoista voi järjestää muuta. Se kysymys on siinä, että niin me järjestetään tai ei järjestetä. Ö, toki sit voi, mä oon puhunut tässä aiemminkin, mutta voi tehdä semmoista rölläilyä, että tietenkin sit, jos joku haluaa, niin voi tehdä vaan silleen, että aina järjestää kouluvaltauksia aina kytät tulee paikalle, lähtee pois ja järjestää heti seuraavan peikänä ja käy tämmöistä, vähän tämmöistä sirkusta tässä asiassa. Et Sekin voi olla toimiva tekniikka, ja siinä ei niin kuin sinällään voi tulla mitään juridisia seuraamuksia. Tämä on toki tilannekohtaista. En mä tiedä, jos pystyy olemaan jotakin pahollista, että automaattisesti vaan tulisi joku sakko, mutta ei pitäisi pystyä. Näin mä itse käsitän, mutta mä en ole lain asiantuntija, mutta käsittääkseni ei kellekään voi, että jos koulu on auki, ihmiset jää sinne ja sitten koulu laittaa poliisit sillä tavalla, niin poliisien pitäisi antaa se poistumiskäsky, ei ne voi tulla vaan pamputtaa. Mut mä en tiedä, missä maailmassa meiletään myöhemmin. Voi olla, että niin, tämmöinenkin vaan tapahtuu. Et joskus laissa voi lukea jotain asioita, mitä ei oikeasti enää kiinnostaa. Valtio jossain vaiheessa vaalista, että ei me vittu enää kiinnosta tämä laissa noudattaminen. Näitä tilanteita tapahtuu maailmalla. Et laissa on se mielenkiintoinen puoli, että ää, lakia ei tarvitse noudattaa. Ää, ja sitten onko se seuraamuksia tai ei, ei välttämättä toki se tuhoaa sit sitä valtion legitimiteettiä ja tarinaa siitä, että me ollaan parempi kuin muut ta, autoritääriset valtiot, koska meillä on tämmöinen laki. Toki kaikilla autoritaarisilla valtioilla on laki. Mutta sillä, että meillä on ainakin tämä hyvä liberaalilainen henki täällä, että hyvä meininki. Ja sitten se, että kuinka sovinnollisia ollaan, niin on myös semmoinen periaate miettiä. Että ehkä, ehkä vielä semmoinen lisäyksenä, niin nämä pelisäännöt, tavoitteet, niin nämä periaatteet, arvot on hyvä miettiä, koska tota, mun henkilökohtainen ongelma on kyllä vähän siinä. Mä ymmärrän kyllä sen ihan hyvin. Ja kyllä niin kun, jos mietin niin nykyistilannetta nykyistä tilannetta henkilökohtaisista itsekeskeisistä syistä, niin jos mulla annetaan poistumiskäsky, niin mä varmaan ehkä poistun. Riippuen siitä, että onko siellä oikeasti hirveän massa ihmisiä, niin ehkä sitten poistu. Vähän vankalla sanoa, että mitä mä toimin, koska mä nyt on vähän aikaa ollut näissä tilanteissa, Mut joku semmoinen, että no nyt jutellaan mukavasti rehtoreille, tehdään näitä kaikkea hauska, todella hyvää vuorovaikutteista dialogia ja muuta. Äh, tilanne on nyt kyllä tällä hetkellä se, että aika monessa koulussa rehtori ei oikeasti kiinnosta. Et, äh, se on helppoa mennä puhumaan opiskelijoille. On helppoa mennä opiskelijoille luo että joo, joo, mä kannatan kaikkea, hyvä meininki ja sitten heti seuraava päivä soittaa poliisit sinne. Ja sitten sanoa, että vedota johonkin teko kaikenlaisiin tekosyihin. Että tämmöinen valehtelu kaksinaamaisuus on aika yleistä näissä. Et se kannattaa tiedostaa. Et mikäli rehtori tekee jotain konkreettista, niin et, et, pitäkää vaan mielessä, että onko se jotain konkreettista, onko se joku oikea teko johonkin asiaan. Et jos kouluvaltaosa voi toki olla myös semmoinen, joka vaan liittyy lokaalisti siihen kouluun. Et siellä paikallisesti siinä koulussa on joku ongelma, tehdään kouluvaltaus, niin sitten jos rehtori sanoo, että okei, me muutetaan tämä asia ja se muutettiin, ja se on selkeästi prosessissa siihen muutokseen, niin se on jotain, mikä on oikea toimi. Mitä se puhuu, että me tehdään tämä muutos, sitten se loppuu, ja sitten se sille, että no, <laughs> jekku ei tehäkään. Niin, <laughs> voi olla yrittää olla kirjalliset siitä, että mitä tapahtuu. Ja sama tietenkin pätee sitten myös hallitukseen. Että et, et jos hallitus lässyttää jotain, missä tietää, että ei ole mitään konkreettista toimia, konkreettisia toimia, mitä tehdään, niin sit se ei tarkoita mitään. Nyt mulle ei tule muut mieleen, tai tulee paljon asiat mieleen, mutta jos me pidetään tämä alle puolen tunnin videon, niin se on varmaan ihan hyvä. Tänne kommentteihin voi laittaa jotain omia vinkkejä, ehdotuksia näkemyksiä ja muuta. varsinkin jos jostain on eri mieltä ja sillä että hei, mun mielestä tämä voisi toimia paremmin, niitä voi heittää. Et mun se kokemus liittyy siihen, että kun mä toimin vasemmista nuorissa ja mä toimin A-ryhmässä, niin vasemmistonuorissa nuorissa oli puheenjohtajat, mutta siellä, jos me muodostan täällä, että kuinka paljon on jotain johtajarooleita tai muuta, niin siellä on kyllä paljon vähemmän kuin jossain ihan konkreettisessa puolue-toiminnassa tai varsinkin muiden puolueiden toiminnassa jossain poliittisella spektrillä. Että et siellä pystyy kyllä aika vapaasti tekemään ehdotuksia, eikä puheenjohtaja ollut semmoinen niin autoritaarinen ainakaan oman aikana, eikä käsittääkseni, kun olen kuunnellut muiden kokemuksia aikaisemmin, niin silloinkaan. Toki sitten on saattanut olla jotain henkilöitä, joilla vähän sitten ehkä omia, omia ongelmia tai omia niin tämmöisiä persoonallisuuteen liittyviä asioita, että on vähän, tota, on ehkä vähän muut intressit kuin mitkä yhteiset intressit siellä taustalla. Ja sitten kaikki niin tämmöiset ja järkkäämiset ynnä muut, että mä oon itse ollut vaan yhdessä kouluvaltauksessa, vanhan valtauksessa, <laughs> ei siellä, ja siellä ainakin mä huomasin ne ongelmat, mitkä liittyivät siihen päihteiden käyttöön. Käytimme sitä päihteitä siellä. Ja sitten siellä oli vähän ehkä tämmöinen, että järjestetään joku yleiskokous, jossa on joku 300 ihmistä, jossa on luentosalissa. Ja sitten siellä vaan avoimesti heitetään kaikkea poimintaan. siinä olisi jotenkin ollut esimerkiksi se, että me puhuttiin tästä skaalautumisesta, niin... Joo, on toki hyvä järjestää semmoinen yleiskokous, mutta mä olisin kyllä jotenkin jakanut ihmisiä ryhmiin jollakin tavalla. Et joku että joku niin semmoinen, että, että ihmiset pääsee oikeasti vähän keskustelemaan keskenään ja tuo niitä yhteen sen tilaan. se oli vähän enemmän niin semmoinen, että joo yleiskokous, no niin kaikki alkaa vaan vetää viinoa ja sekoilemaan. Ei siis kaikki, mutta vähän semmoista. Hyvät viljelijät, ei siinä mitään, mutta jotenkin, jotenkin oli ehkä... Nyt, nyt on vaikuttanut siltä, että näissä valtauksissa on mennyt nämä asiat paljon paremmin, päihteettömyys on selkeästi toiminut hyvin, että se on osoitettu, että se toimii hyvin, että se oikeasti on todella, tuntuu tyhmältä sanoa se, jotenkin se on oikeasti niin, niin merkittävä asia ja tämä on nyt ehkä sellainen isompi keskustelu, mikä liittyy politiikkaskeneen, että, että se on sellainen, mistä mulla on paljon kokemusta. Öh, että mitä ne ongelmat siellä on. Et, ja se on joskus ollut paljon isompaa ja mun oli vaikea kuvitella, että miten se pystyisi olemaan isompaa se alkoi minkä, että verrattuna, mitä se oli silloin omina aikoina. Mietin vaan, että kun on kuunnellut tota, vanhempia ihmisten storya, niin ja se oli näköjään vielä isompaa. mietin vaan sitä, että kun melkein joka kokoukseen liittyy baarissa käyminen ja vähän sen välissäkin baarissa käyminen ja kaikkiin tapahtumia muihin aina mietittiin, alkoholia ja näin edespäin, niin ja. Toki, toki se on että kun nuoret on politiikassa ja toki varmasti muutkin ikäluokat, mutta erityisesti nuoret, niin kyllä sillä ei ymmärtää, että se on samalla tavalla villiä menoa kuin mitä opiskelijarienot ja muut on. Ja, niin, joo. Ja näet noudattaa jotain konsensusperiaatteita ja muita, niin ei ne tietenkään tee sillä, että kaikki on täydellistä. Et ne on vaan periaatteita, ne on teori teoriaa, joka sitten käytännössä voi tuottaa tuotteet ja tuottaakin niitä omia ongelmia. Mitä jo ole muualla, Ää, mutta tota, mä en ole missään vaiheessa kyllä itse havainnut, että joku tämmöinen johtajasysteemi automaattisesti toimisi todella hyvin. Että, mä huomaan nyt ihan yhtä hyvin yhteisöllistä kontrollia on, jos ei ole tämmöistä johtajaa. Ää, ja sitten jos se johtaja on, niin se aiheuttaa vain enemmän konflikteja. Mutta on hyvä tiedostaa se, että vaikka ei ole tämmöistä virallista johtajuutta, mitä jollekin annetaan jonain tittelinä ja tämmöisenä diplomina tai muuna, että tämä on nyt meidän johtaja, tämä on kirjoitettu ylös tai muuta tämmöistä, niin jotkut ihmiset aina ottaa enemmän tilaa kuin muut ihmiset ja ne saattaa alkaa sanelemaan todella paljon asioita ja sitten muut vaan seuraa vierestä. Niin tässä sitten jokainen voi vähän sitten vaan vahtia, että mitä tästä tapahtuu. Ja sitten tietenkin on näin, että ää, tänne ei pidä mennä ihan naurettavuuksi, että me aletaan jotakin laskea kaikkia sekuntimääriä, kuinka pitkään ne pitää puhetta. Ja sitten jos joillakin jo, jo, ihmisillä on vaan paljon ihan hyvää sanottavaa ja niin hyviä ehdotuksia, varsinkin niillä ihmisillä, joilla on enemmän kokemusta asioista mutta ei se taas kerran, kuten sanoin aikaisemmin, niin sekin on sellainen asia, mikä niiden, joilla on paljon kokemusta, pitää tiedostaa ja sitten muidenkin sit siinä. Koska ne, ei ole kokemusta, niin niilläkin on arvokas näkemys asioihin ja sitten se, jolla on paljon kokemusta, on saattanut juuttua joihinkin tiettyihin periaatteisiin eikä pysty oikein toimimaan millään uudella tavalla ja se uusi tapa voisi oikeasti olla hyvä tapa. Tämä pätee erityisesti muuhun. Mä, mä, yritän aina varovaisesti ja siinä aina tietenkin epäonnistuu, tota, mutta yritän aina jotenkin jatkuvasti tähdentää, että tämä on ehdotus, voi toimia muulla tavoin, joka saattaa välillä olla vähän liian mekaanista, joka ikisen ehdotuksen. Tämä on muuten vasta oma näkemys ja mä en ole varma, että toimii tämä, että tämä on vaan mun ehdotus ja mä en halua viedä liikaa tilaa ja blä, blä, niin Miettikää myös se, että miten te olette, ei robotteja. Eli koko tämä videokin on semmoinen, että tässä voi olla kaikki semmoisia, että nämä on vanhentuneita käytäntöjä, näin ei toimi tai muuta. Ja sitten mun pitää vaan luottaa ihmisiin, että ne osaa peilata. Että vähintään tämä on kuva siitä, että miten asioita voi tehdä ja sitten ihmiset voi saada siitä jotain. Tai vaan saada sen, että tässä kaikki nämä asiat semmoisia, että ei todellakaan pitäisi tehdä näin, niin sekin on opetus itsessään. Eli äh, joo.